oikein, oikein hyvää iltapäivää. Teille arvoisat kuulijat täällä Pornaisissa ja samaten siellä kotiruutujen äärellä, kun katselette. Minä olen Tomi Pulkkinen, oikein mukava tavata teitä. Ja täällä on Joel Jaakkola, tämän kioskinsa, Loota-kioskin äärellä. Ja tänään meillä on todella mielenkiintoista aihetta, nimittäin meillä lähtee liikkeelle kohta karavaani. Musiikki, tarina, karavaani. Tiedättekö, mikä on karavaani? Karavaani tarkoittaa... Onko tuttu sana? Ehkä joskus saattanut kuulla. Karavaani tarkoittaa isoa joukkoa ihmisiä ja eläimiä, jotka matkustavat yhdessä usein esimerkiksi halki valtavien erämaiden. Mutta tänään lähdetään matkustamaan yhdessä karavaanin kanssa. Ja tänään kun me ollaan kirjastossa, niin karavaani ei olekaan mikä tahansa karavaani, vaan se on sellainen, joka liikkuu eteenpäin kielen avulla. Kielessä on taikaa, siksi mekin ollaan kirjastossa tarinoissa. Lukeminen kannattaa aina, eri kieliä voidaan lukea, eri kieliä osataan. Tänään lasketaan aina jollain kielellä 4 ja sen avulla karavaani pääsee matkustamaan eteenpäin aina uusiin paikkoihin, aina uusiin seikkailuihin. Mitäs kieliä te esimerkiksi tiedätte, millä voisi laskea 1-4? Englanti, otan englanniksi. Oh, hienoa! Se meni englanniksi loistavasti. 1, 2, 3, 4. Miten meni se ruotsiksi? Käytäks yhdessä? 2, 3, 4. Näin se lähtee. Ja mitäs muita kieliä voisi olla sitten vaikka... Mites menisi? Haluatteko kuulla, minkälaista voisi olla vaikka kiinaksi? I, R, San, S. Ja otetaan sitten kuitenkin vielä suomeksikin, niin lähdetään liikkeelle. Otan paljon lisää kieliä tänään ja tarinoita tulee eri maista, ihan ympäri maailmaa. Kerrotaan tarinoita, kerrotaan lauluja. Hipenen karavaani on lähdössä liikkeelle. Kello on jo 2, nyt mennään. 1, 2, 3, 4. Tuli vastaan kameli kadulla, kysyi enkö mä olekaan ladulla. Karavaani kulkee alkimaisemien ja hyvää uutta oppia on jokaisen. Karavaani kulkee alkimaisemien ja hyvää uutta oppia on jokaisen. Karavaani lähti liikkeelle, mut meillä on heti alkuunsa. Tehdäänkö meidän matka tyssäsi? Meillä on heti alkuunsa edessä korkea vuori. Miten me voidaan päästä korkean vuoren yli? Ei oikein uskalla kiivetä, se on niin jyrkkä ja pysty suora, että eihän siihen kynnet pysty lähteä kiipeämään. Miten me voidaan oikein tehdä? Olisikohan apu lentämisessä? Mutta tänään, kun puhutaan saduista ja tarinoista, niin tiedättekö sitten minkälaisessa ihmeellisessä lentovälineessä aikoinaan 1001 yön tarinoissa mentiin. 1001 yön tarinat keksittiin kauan sitten. Oletteko kuulleet Aladdinista? Ehkä. Aladdin saattaa olla tuttu. Aladdin seikkaili semmoisessa kirjassa, jonka nimi on 1001 yön tarina. Se on kotoisin tuolta Lähi-idästä. Kaukaa, vaikka Lähi-Itä, mutta kuitenkin kaukana. Lähi-Itä-niminen paikka, missä on monia maita, jossa on paljon historiaa, vanhoja aikoja. Siellä on tehty paljon kertomuksia, satuja. Ja muun muassa siellä on tehty juttu, jossa oli Aladdin ja se lensi lentävällä matolla. Me päästään lentävällä matolla lentämään vuoren yli. Otetaan kiinni meidän omasta matosta. Kiinni omasta matosta, tukeva ote siitä, niin ei pudota. Olla varovaisia. Hyvä. Ja laitetaan lentävän maton turvavyö kiinni. Ja sitten me lähdetään. Ja tässä laulun aikana voi laulaa, että hiio hoi. Ohitsemme lentää lokki. Sanotaan sille moi. Näin me mennään. Lentomatka alkaa. Tänään meidän karavaanissa seuraavana lähdetään lentomatkalle lentävillä matolla. Aladdinin kanssa alkaa nyt lähteä näin. Me saimme mattolan kylästä lainaksi mattoja, mutta ne
matot eivät olekaan aivan tavallisia. Ne ovat kyllä kauniita, koristeltuja ja käsitehtyjä. Mutta ennen muuta meidän matot ovat lentäviä. Voidaan laulaa yhdessä. Hioho! Me lentää lokki, sanotaan sille moi. Me lennetään, kiitetään, me kiitetään, näin on moi. Ilmasta viisi linnan tornia nähdä voi. Ilmasta viisi linnan tornia nähdä voi. Joi. Viisi linnan tornia nähdä voi. Turvan alas tuo nyt. Näin meidän karavaanimme matka jatkuu. Me ollaan keinuttu, voidaan vähän keinua kamelin selässä taas, kun matka jatkuu. Tultiin turvallisesti alas ja me ollaan nyt päästy meidän yhteisellä matkallamme Vietnamiin asti. Vietnam on siellä kaukana kaukoidässä. Oltiin ensin Lähi-idässä, mutta nyt ollaan kaukoidässä. Ja me tapaamme puun hakkaajan, jonka pitää kaataa puita sen takia, että kohta tulee ilta, on pimeätä, meidän pitää saada laitettua ruokaa ja sitä varten tarvitaan nuotio, eikö totta? Näin se on. Nyt meidän täytyy tehdä niin, hyvät ystävät, siellä ja täällä, että meidän pitää ottaa kaikkien kirves kauniiseen käteen ja tehdään polttopuita, että saadaan nuotio, että saadaan ruokaa illaksi. Ja aletaan hakata. 1, 2, 3, 4. Hakataan, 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 mutta hakataan. Siellä kotonakin tehdään, että saadaan ruokaa illaksi. Vähän enemmän vielä. Otetaan iso nuotio, kylmä ilta, kylmä ilta. Ei, ei, ei. Mitä kävi nyt? Kirves, ikävä kyllä, putosi lampeen. Kurotetaan, josko saisimme sen sieltä ylös. Se on aivan järjettömän syvä tuo kaivo, tai lampi, jorpakko, mikä liekkää. Mutta paljon on vettä, käsi ei yllä, ei uskalla. Mitäs me nyt oikein tehdään? Tähän menee nyt ihan poskelleen, kun ei saada tehtyä iltaruokaa. Hei, hei! Kuulitteko te sielläkin kotona jotain omituista ylpötystä, jotain ääntä? Kuuluuko ihmeellinen ääni sieltä lammen sisuksista? Kukaan täällä häiritsee minun rauhaani? Hui kauhistus sentään, sehän on lohikäärme. Lammen lohikäärme. Ei, anteeksi nyt vaan nyt herra käärme, lohikäärme. On semmoinen tilanne, että ainoastaan meiltä vaan kävi pieni lipsahdus, elikkä mitäs meillä kävi käärme? Niin, sen lampeen putosi meidän kirves, kun me oltiin vaan iltaruokaa varten tekemässä. Tää hirvittää, mutta ollaan ihan rauhallisesti vaan. Onko tämä se teidän kirvenne? Erä lohikäärme, tuo kirves, hän on hopeinen kirves. Oliko se meidän kirves hopeinen? Miten musta tuntuu, että se, niin. Kyllä musta tuntuu, että se oli ihan tavallinen kirves. Niin, jos ihan niin totta puhuu, tai totta pitää puhua. No voi ei, sinne se meni omia menojaan takaisin se lohikäärme. Odotetaan, jos kuuluisi taas se omituinen pölpötys. Kuuluuko? Kuuletteko semmoista ihmeellistä pölinää? Onko tämä se teidän kirveen? Herra lohikäärme, nythän se vasta ihmeiden aika koitti. Tuo on nimittäin kultainen kirves. Oliks meidän? Päitä täällä puistellaan joka puolilla. Ei se ollut. Meillä on kyllä ihan semmoinen tavallinen perinte. No voi ei, tässä kohta tulee ilta. Meillä on vieläkään tarpeeksi puita. Ja kirves on siellä lammen pohjassa. Jos vielä yhden kerran, jos vielä kolmannen kerran kuultaisiin sitä kölpötystä, niin katsotaan mitä tapahtuu. Kuunnellaan ihan hiljaa. Hei, saanko taas kuulua? Onko tämä se teidän kirvenne? Onhan se, eli ihan tavallinen kirves, herra lohikäärme, kiitos. Nyt on niin,
että kun te olette olleet niin rehellisiä, lahjoitan teille takaisin teidän oman kirveenne, mutta saatte myös sekä hopeisen että kultaisen kirveen. Sille rehellisyys kannattaa aina. Hyvää syksyä. Kuulitteko, mitä herra Lohikäärme sanoi? Kiitoksia, herra Lohikäärme. Annetaan taputuksia. Näin me saimme meidän oman kirveemme takaisin ja saatiin lisäksi vielä hopeinen ja kultainen kirves. Ja nyt meidän kelpaa sitten laittaa ruokaa. Mutta tehdään kirveellistä iltaruokaa tänään. Ja me tarvitaan siihen, mitä se olisi, vihanneksia. Vihanneksia pitää aina olla. Ja niitä me saadaan meksikolaiselta puutarhurilta. Me voitais kutsua nyt avuksi meksikolainen puutarhuri ja laulaa hänelle, jos me vaikka saataisiin häneltä vihanneksia. Mitähän kieltä puhutaan Meksikossa? Voitais ottaa karavaani taas lisäkieli, mikä kieli? Puhutaanko Meksikossa Meksikoa? Onko semmoista kieltä? Ei taida, ei täältä, ei ole. Mutta onko joku kuullut semmoisesta kielestä kuin espanja? Sitä ei ole tänään puhuttu vielä yhtään. Kokeillaan, miten voitaisiin sanoa espanjaksi jotakin. Niin sanotaan sitten lähtölaskenta, niin me tavataan meksikolainen puutarhuri, jolta me saadaan meidän vihannekset. Unos, dos, tres, cuatro. Unos, dos, tres. Arriba! Oli kerran puutarhuri, meksikolainen. Ai, ai, ai! Hän oiteli kukkiansa, lampaitansa painamaan. Tiistaihin ja keskiviikosta torstaihin. Hän oli puutarhuri, meksikolalainen. Ystävällinen mies, hän kohteli hyvin sikoja, muita eläimiä lampaitaan. Olipa tämä puutarhurimme siis oikein hyvin kansanomainen. Tuo puutarhurimme meksikolalainen. Hahahai, kiitoksia kovasti. Meksikolaiselta puutarhurilta saatiin vihanneksia. Hei! Meidän karavaanissa on paljon ystäviä. Nyt me ollaan kuljettu yhden maatilan ohi. Ja maatilalla asui kerran kauan kauan sitten vanha taitava maanviljelijä, joka päätti, että häntä kasvattaa maailman suurimman nauri. Tiedätkö, mikä on nauris? Nauris on kuuluisa juures, eli vihannes, eli kasvis. Oikein hyvä näin syksy. Mutta se on maailman suurin, sehän on valtaisa ja se kasvaa maan alla. Ja se on iso, iso naatti maan päällä ja siitä pitää kiskoa. Meidän pitää saada se ulos maasta. Onko vaikea homma saada maailman suurin nauris maasta? Yritetään kiskoa. Vanha maanviljelijä kutsui vaimonsa avuksi. Nyt koitetaan kahdestaan heidän kanssa, josko se lähtisi maasta ulos. Kiskotaan. Yritetään kiskoa, kiskotaan, tulkaa mukaan, kiskotaan valtavan suurinta naurista. Se on niin iso, se on niin tiukassa maas. Ei, ei lähtenyt. No, vaimo lähti sitten hakemaan avuksi tytärtä. Kiskotaan yhdessä tyttären kanssa. Taas. Kiskotaan, kiskotaan. Se onnistui vieläkään. Tytär lähti hakemaan koiransa. Mitäs koira sanoo? Kiskotaan yhdessä koiran kanssa. Jumissa, mikä jumissa? No, sitten koira tuli seuraavana hakemaan kissaa avuksi. Mitäs kissa sanoo? Miau. Kokeillaan yhdessä. Nyt meitä on jo 5. Montako meitä? Kaikki yhdessä vielä kerran. Vielä kovempaa. Ei, maailman suurin nauris. No, ei.
Ei. Mut sitten kissa keksi pyytää avuksi pienen pienen hiilen. Pip, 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 pip. Nyt meitä on niin monta. Katsotaan mitä tapahtuu, kun hiirikin tuli vielä mukaan. Meitä on ukko ja akka ja tytär ja koira ja kissa ja hiiri. Kaikki ottaa kiinni toisistaan ja loppujen lopuksi se viimeinen, eli se maanviljelijä, ottaa kiinni maailman suurimmasta naurista. Ja nyt se alkaa se hirveä kiskata viimeisen kerran. Lasketaan 4. Tämä on muuten venäläinen sapuni, voidaan vaikka laskea venäjäksi. Mitenkäs se menikään se venäjäksi, yritetään laskea. Lasketaan. Achin, dva, tri, 1, 2, 3, 4, ne saatiin, se annetaan taputuksia. Näin me huomattiin, että vaikka olisi pieni tai vaikka olisi suuri, niin sillä ei ole mitään väliä, koska jokainen on yhtä tärkeä. Ja tässä tapauksessa huomattiin, että se oli se pip, pieni hiiri, joka oli aivan korvaamattoman ratkaiseva apu. Eli kaikki me olemme tärkeä. Mikäs se oli? Kuuluuko jostain kissan ääni? Nyt musta tuntuu, että se taitaakin olla kylän ainoa kissa, joka haluaa, että sille pidetään vähän seuraa. On semmoinen erikoinen kylä, missä on vain yksi ainoa kissa. Mitenkäs se on, että onko täällä Pornaisissa enemmän kuin yksi kissa? Onko? Montako? Oletteko nähneet yhtään kissaa? Onko? Kuinkahan monta? Enemmän kuin yksi. Enemmän kuin yksi. No se on hyvä. Sitten me voidaan tehdä niin, että me kaikki pidetään seuraa sille, joka sattuu olemaan kylänsä ainoa kissa, koska sehän ei haittaa mitään, jos sattuu olemaan kylän ainoa kissa, koska silloin voi saada toisenlaisia kavereita ja kaikkihan ovat erilaisia ja sehän on vain hyvä juttu, että on erilaisia kavereita ja erilaisia ihmisiä ja erilaisia eläimiä myös. Mutta nyt puhutaan kissojen kieltä ja nostetaan aina silloin kädet ylös ilmaan kohti kattoa ja kohti taivaita ja sanotaan miau, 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 puhutaan kissojen kielellä ja tervehditään kylän ainoa kissaa. Näin me lähdetään. 1, 2, 3, miau, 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 ylpeänä kuin kylän ainoa kissa, kuteliaana kuin vieras naapurissa. Eipä muita katteja kyllä pahasessa koskaan kadulla näy. Siksi ainoa kissa muissa kylissä aina silloin tällöin käy. Ja taas miau. Miau, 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 miau. Ylpeänä kuin kylän ainoa kissa. Kyberiaana kuin vieras naapurissa. Se täällä lökkii mangut ja piinat ja maistuu myös sulakatkin. Ja jälkiruokana on täytekakku sille mieluisi. Ja nyt taas. Miau, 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 miau. Ylpeänä kuin kylän ainoa kissa. Kuteliaana kuin vieras naapurissa. Vaikka sä olisit se ainoa koira tai kissa, ei se haittaa ollenkaan. Sä voit sun kaverisi saada vaikka antiloopi, jossa kurkkaa kurkantaa. Ja nyt taas. Miau, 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 miau. Ylpeänä kuin ainoa kissa, kuteliaana kuin vieras naapurissa. Hei! Vaikka sä olisit se ainoa koira tai kissa, ei se haittaa ollenkaan. Sä voit sun kaverikse saada vaikka kamelin, jos sä kurkkaat. Nurkan taa. Ja vielä kerran miau, miau. Ai, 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 tässä.
kaikille kissoille, yksinäisille ja kaikille mahdollisille kissoille ja eläimille ja ystäville aplodit, taputukset. Hei hei, mut ollaan odotettu meidän karavaani, nostaa meidän karavaania kiinni, ettei se jätä meitä. Tänähän meillä oli karavaani, Miinakaan karavaani lähtee juostaa se kiinni. Hei! Karavaani kulkee halki maisemien ja hyvä uutta oppia aina on jokaisen. Hei! Karavaani kulkee halki maisemien ja hyvä uutta oppia on jokaisen. Meidän ystävämme Lennart Lammas on joutunut pulaan. Mitä me oikein tehdään? Pystytäänkö me auttamaan meidän vanhaa hyvää ystävää Lennart Lammasta, jota metsästäjä yrittää metsästää? Me olemme tulleet kirjastoon sen takia, että aina kannattaa lukea ja kuunnella tarinoita. Tarinoissa ja sanoissa on voimaa. Voitais nyt laulaa yhdessä, jos me laulun voimalla voidaan pelastaa meidän ystävä. Onnistuuko se? Vähän hirvittää, jännittää, mutta ei mitään. Täällä on yhdessä kaikki siellä, me täällä. Me voimme pelastaa ystävän laulun voimalla. Mielikuvituksessa on voimaa, yhteistyössä on voimaa, hyvät ystävät. Mutta se vaatii sen, että kuullaan sanat. Miten menee laulu Lennart Lammas, jolla pelastetaan meidän ystävä? Se menee näin. Lennart oli lammas, jolla yksi hammas suussa törrä. Silti ruohoa söi ja aina leikkiä löi. Ei siis lyönyt ketään toista, vaan löi leikkiä tältä on näin. Ja villat pörrötti. Ja nyt se alkaa, kun lasketaan neljään. Sitten raikuu täällä Pornaisten kirjastossa ja siellä kotona laulu Lennart Lammas. Lasketaan neljään ja sitten me aloitetaan. Yksi, kaksi, kolme, neljä. Lennart oli lammas, jolla yksi hammas suussa törrötti. Silti ruoa se ja aina leikkiä löi ja villat pörrötti. Ja tarina alkaa. Mutta eräs kaunis päivä toikin huolen häivän Lennartin elämään. Kun metsästäjä sanoi aistin, tuoksun hyvän vaistin, näin mä lähden metsästämään. Shalalalalalalala, Lennart oli lammas, jolla yksi hammas suussa törrötti. Silti ruoholla se ja aina leikkiä löi ja villat pörrötti. Ja tarina jatkuu, mitäs nyt? Mies se Lennartia jahtasi ja pusikossa vahtasi lammas puoloistaan. Mutta Lennart se eksytti hän metsästäjän näännytti, kilkui koloistaan. Shalalalalalalala, Lennart oli lammas, jolla yksi hammas suussa törrötti. Silti ruoholla se ja aina leikkiä löi ja villat pörrötti. Eihän se Lennart suostunut paistiksi, ei tietenkään. Ei edes pienen pieneksi maistiksi. Nyt saa metsästäjä tyytyä salattiin tai johonkin vihanneksen nattiin. Lennart oli lammas, jolla yksi hammas suussa törrötti. Hyvä! Silti ruohoa söi ja aina leikkiä löi ja villat pörrötti. Villat pörrötti, villat pörrötti. Tulkaa mukaan, villat pörrötti. Ja kotona myös tulkaa mukaan, villat pörrötti. Voittaa kerran vielä, villat pörrötti. Ai, annetaan taputuksia mielikuvituksen voimalle. Siksi mekin olemme tulleet tänään kirjastoon, että aina kannattaa lukea. Hei, teistä mitä? Sanoissa on taikaa. Oletteko koskaan ajatelleet, että kirja on taikuutta? Onko tullut mieleen, miksi kirja on taikuutta? Siksi, että kun me luemme kirjaa ja kuulemme tarinaa, se vie meidät eri maahan.
voidaan koska tahansa matkustaa Afrikkaan, Australiaan, Etelä-Amerikkaan, Amerikkaan, minne vaan. Ja ei tarvitse muuta kuin kirjan ottaa käteen ja tarinat odottaa meitä. Ja meistä kaikista tulee taikureita. Oletteko koskaan nähneet taikureita? Oletteko nähneet taikureita? Joo, mut nyt meistä tulee kaikista taikureita, jokaisesta meistä. Koska kirjat, tarinat, ne on taikuutta. Sanoissa on voimaa, kirjastossa on voimaa, kirjallisuudessa on voimaa. Nyt lähdetään taputtamaan taikatahtia. Tämä musiikki on tangomusiikkia, jossa on tämmönen rytmi. Kokeillaan vähän tiedä, että taikataikuut, taikarytmiä. Kokeillaan edes näin. Tää mukaan taputtamaan taikatahtia, taikarytmiä. Hei, me lähdetään taikuri Aleksein mukaan. Taikuri vie meidät taikamatkalle. Kuunnellaan taikurin ihmeellistä tarinaa, näin se lähtee nyt. Hop! Taikuri Aleksei meidät tänään taikamatkalle vei. Hop! Hop! Taikuri Aleksei, ei meillä ole tylsää koskaan, ei. Meksikolaiset taikapavut. Ja hatustani löydät sä kaniinit sekä ravut. Oi, teen minä taian, jos toisenkin kerran itseni näkymättömäksi hävitin. Mut mä etsin ja löydyn jälleen takaisin, jälleen takaisin. Hän on taikuri Aleksei, joka meidät taikamatkalle vei. Hop! Taikuri Aleksei, ei meillä ole tylsää koskaan, ei. No taika se saa todeksi käymään, vaikka kaikki sadut ja laulua tulevat täyteen pornaisten kadut. Käytät mielikuvitusta, silloin voi taikuri tulla myöskin susta. Se vaatii vain vähän harrastusta, harrastusta, harrastusta. Hän on taikuri Aleksei, joka meidät tänään taikamatkalle vei. Hopla, taikuri Aleksei, ei meillä ole tylsää koskaan. Ai, mitä ihmettä? Minä alan ihmetellä. Mitä näinkään? Meillä on täällä... Hui, uskallanko edes koskea siihen? Meillä on täällä aivan selvästi, kun alussa puhuttiin arabialaisista, Lähi-idän tuhannen ja yhden yön saduista, niin meillä on täällä Aladdinin taikalamppu. Uskalletaanko me koskea siihen? Uskalletaanko? Lasketaan neljään. 1, 2, 3, 4. Pyyhitään vähän pölyjä pois siitä ja nyt tehdään niin, että jokainen saa mielessään toivoa jotain ja sen jälkeen avataan tämä taikalamppu ja kerrotaan taikahengelle meidän omat toiveet täällä pornaisissa tai missä ikinä katsottekin ehkä kauempanakin tätä meidän ihmeellistä musiikkitarinakaravaaniamme. Ja nyt kun me laskemme neljään, niin saadaan toivoa mielessämme ihan mitä vaan. Ja sitten tietenkin tehdään kovasti töitä sen eteen, että toiveet myöskin toteutuvat. Uskalletaanko me avata tämä lamppu? Mitäs mieltä te olette? Uskallettaisiinko me avata? Lasketaan siellä ja mielessämme neljään. Lasketaan 1, 2, 3, 4. Ei se vielä avautunut. Ehkä kokeillaan jollain toisellakin kielellä. Kokeillaanko vaikka, milläs kielellä me ei ole tänään vielä sanottukaan. Vaikka arabiaksi. Wahni, Adnan, Talat, Arvaa!
toiveet, vaikka ne sanotaan miten kaukaa ja vaikka mielessäkin vaan, niin tänne voi laittaa kaikki toiveet mukaan. Ja täältä ja joka puolelta me kerätään vähän aikaa ja sitten lasketaan neljään ja suljetaan maaginen Aladdinin taikalamppu meidän ihmeellisessä musiikkitarina karavaanissa. Ja sen jälkeen on toiveet kuultu. 1, 2, 3, 4. Oikein paljon kiitoksia näistä hienoista toiveista ja nyt minusta tuntuu, että olisi aika jatkaa meidän Aladdinin tarinan parissa. Nimittäin vielä yksi satu tulee tuosta Aladdinista ja se oli se, kun taikapalatsi nousi ilmaan. Miten te luulette, saadaanko me nousemaan tämä pornaisten kirjasto ilmaan? Kyllä varmasti, nimittäin nyt tehdään tähän loppuun vielä ilmaorkesteri ja tarkoittaa sitä, että voitte siellä kotona kokeilla ihan mitä tahansa soitinta. Jos teillä on kotona soitin, voi soittaa sitä, mutta voi myöskin soittaa ilmasoitinta, eli ilmakitara olisi tällaista näin. Ilmaviulu on myös hyvä ilmasoitin. Sitten voi olla sormiharjoituksia, meille kaikille tekee hyvää, vähän voi sormiakin jumpata. Ilmapianosta siis on kysymys, ilmapianosta on kysymys. Ilma säkkipilliä totta kai soitetaan, ja niitä on monia, moni ilma haitaria tulee täällä, loistava idea, ilma harmonikkaa, haitaria, sitten meillä on ilma rummut on hyvät täällä, Joelin kanssa voi soittaa ilma rumpuja, on mahdollisuuksia, monia voitte myös vaihtaa soitinta kesken laulun, ja saatte totta kai myöskin laulaa, ja huilu on loistava ilmasoitin. Ja nyt meidän laulumme alkaa, me lähdetään yhdessä matkalle maailmaan ja katsotaan mitä seikkailuja sieltä löytyy meidän yhteisessä karavaanissa, kun se huipentuu ilmaorkesterin mahtavaan esitykseen. Ilmaorkesteri täällä ja kotona, olkaa hyvä. 1, 2, 3, 4. Vetää kuorille ja nähdä mastot laivojen. Tuntea tuon tuulen ja maistaa veden kaivojen. Asua palatseissa, mutta nukkua sammalella. Päivän tasajan helteillä ja täällä Pohjolan pakkasella. Lähdetään maailmalle retkelle. Kunniaan, vaikka pienet harmaat pilvet joskus tukkivat taivaan. Matkalla maailmaan, matkalla maailmaan. Ilmaorkesteri, olkaa hyvä, nyt saa soittaa! Paikan vapaan. Mitä siitä, jos me päätet pysäkin ohitse ajetaan? Ei haittaa, mennään kerran vielä yhdessä. Matkalla maailmaan, remut selässä kunniaan. Vaikka pienet harmaat pilvet tänään tukkivat taivaan. Matkalla maailmaan, matkalla maailmaan. Matkalla maailmaan, hei! Ovetil väärin, kohten porrymmu berömmelse. Even on hyllen teksin lana. Ilmaorkesteri.
hyvät ystävät, kiitoksia kovasti yhteisestä musiikkitarina karavaanista täällä Pornaisissa ja myös sitten ehdottomasti missä ikinä olettekin kotona katsomassa. Nyt seuraavaksi otetaan vielä meidän koko karavaani mukaan. Kaikki ihmiset, kaikki eläimet olemme tänään hienon yhteisen matkan tehneet karavaanin kanssa. Iso joukko ihmisiä yhdessä laulaa ja soittaa ja matkustaa tarinoiden avulla. Aina kannattaa lukea. Muistetaan, on voimaa, on tarinoissa, kertomuksissa. Kannattaa käydä kirjastossa ja lukea. Näin on voima, yhteistyö. Yhteistyössä on voimaa. Mielikuvituksessa on voimaa. Karavaani kulkee. Karavaani kulkee halki maisemien ja hyvää uutta oppia on jokaisen. Hei! Karavaani kulkee halki maisemien ja hyvää uutta oppia on jokaisen. Ha! Karavaani kulkee halki maisemien ja hyvää uutta oppia on jokaisen. Hei hei! Nähdään!